Niin, Kasandra täällä tekee risteilyä Toppilassa hienosti. Hienosti siinä pursi liikkuu näin. Siellä on risteily päällä siellä vierassa. Vieraat viihtyy siellä. Aurinkoinen ilma ja Kasandralla on sinne hyvää menoa päällä täällä Toppilan rannoilla. No joo, täällä 10 päivän risteilyt on ja täällä Oululaiva valmistautuu tuonne ulos lähtee. Lähtee käymään ensimmäisen merimatka nyt tälle kesälle. No, seuraava kesä sitten, jos se on vielä antoisampi. Tässä on kyllä kesän alus. Jospa se kesää tästä alkaa sitten. Näin se on risteilykausi Oulussa. Korkataan nyt. Katsotaanpa tätä lähtöä. Tässä seuraillaan pikkuhiljaa, miten se tapahtuu. Joo, Pentti sanoo nyt kaiketi tälleen koo ja siellä rupeaa tapahtuu. Näin, siellä ei muuta kuin sieltä springit irti ja näin. Näin sieltä sitä ollaan lähdössä. Se on aina hienoa, kun kovien näköistä, kun laivat on lähdössä liikkeelle. Tämä se tekee mukavaa. Pitäisi tämä merikaupunki, näin. Tätä saa olla tämmöistä herkkua sitten vähän enemmänkin, näin. Tätä. Kaunis päivä, 10. päivä kesäkuuta ja parinkymmenen uitevilla lämpöasteet on siellä. Kyllä siellä nyt passaa merellä kävästä sitten. Seurataanpa nyt tämä juttu, kuinka tämä tapahtuu. No niin, irti sanoo Matti ja Seppo siellä haalaa köyden sisälle. Näin siinä ollaan jo lähellä. No niin, nyt se sieltä Oulu lähtee lipumaan ohitse me tässä, mutta tämä on vaan niin kirkas täällä, että eihän tätä pateta tätä pysty edes kuvaamaan. Tämä on niin kirkkaasti nyt, kyllä se siinä liikkuu nyt, mä en näe silmällä, mutta ei näe kameran linssiin. Okei, kyllä se siinä ollaan nyt irtoamaisilla. Onpa mukava katsoa. Kun alkaa vesiliikennöinti Oulussa. Näin, siinä kävi jo aikaisemmin Kasandra kääntymässä ja Aleksandra ja on siellä laiturissa tuo Oulu ahterissa ja täällä sitä lähetään nyt. Tämä se on herkkua näin tämmöiselle vähän vesihenkisille miehille, jotka on tuossa saaressa kasvanut, syntynyt ja elänyt tässä meren rannalla niin sanotusti. No Toppilassa on mennyt paljon aikaa, on mennyt vuosikymmenet tässäkin. Näin ne menneet. No nyt sitä vaan kun on niin turkasen kirkas nyt vastaan tuo Oulu, että eipä tässä paljon tuota on näkyvää sitä tuonne. Mutta otetaan vähän näin silmämääräisesti sitä kuvaa, että siinä se Oulu meni. No niin, siellä tuota követ sisällä ja leputtajat sisällä ja Pentti siellä on puikoissa hienosti. Siinä sitä lähti. Se on sitten aina mukava, kun laivat liikkuu. Kerta kaikkiaan hienoa. Tämä on niin mukavaa, se on kuin musiikkia korville ja Päivi siellä on köysiä laittaa niin vaan hienosti, että vau! No niin, siinä se lähtee Oulu ensimmäisen tämän puljeduskauden risteilyn tekemään käy tuolla merellä. Mutta näin, siinä tulee kaikki testattua laitteet ja koneet ja miehistä. Hienoa hommaa tämmönen seilaushomma. Olisi kiva se olisi joskus. No, kaipa meidänkin vuoro tulee joskus. Näin siellä ja naapurikin siellä Mikko kattelee siellä kannella. Lähetäänkö Mikko meki? Lähetäänkö perä? Ei. No niin, mikäpä siinä kun kesä alkaa. No hyvä. Niin näin, siellä on kesäkauden aloitun risteily Oulun laiva tehnyt. Tervetuloa Toppilaan taas asemapaikalle. Tämä on ollut aina mukava seurata, kun Oulu täällä liikennöi.
Katsotaanpa tuolta vähän toiselta kantilta, kun aurinko paistaa niin kovasti tässä silmiin suoraan. Joo, täällä se Oulun sivuaan nyt alustamme tässä ja täällä se on matkalla tuohon omaan laiturin paikkaan. Se on tuossa meidän keulaeessä, sillä sitten se vakipaikka toistaiseksi, kunnes se sitten mahdollisesti taas tuonne toiselle puolelle. Meidät siirretään tuonne saaren puolen laituriin, on ollut vähän semmoset ollut puheet. Näin, on ainakin puheissa. Katsotaan kuinka ne toteutuu. No kyllä ne monesti toteutuu. Täällä sitä sitten tullaan sieltä mereltä ja siinä ruvetaan sitä käännöstä sitten tekemään. Siinä menneekin sitten semmonen tovin aikaa siinä kääntyessä. Riippuu näistä virtauksista ja tuulista ja kaikista ja niin edelleen. Joo, no täällä manoverailee sitä tuohon omalle paikalle. Siinä joutuukin sitä vähän nyt tarko ajamaan, kun siinä te kääntyy siihen sopivasti. No, siellä on Pentti jo siellä. Pentti, se on niin monet kymmenet vuodet näitä vehkeitä ajellut, että kyllä se siihen sen satuttaa sitten. Näin, se tulee sieltä sievästi ja se sieltä lähestyy. Joo, näin se Pentti se siihen sujuttaa sievästi. Se on kivan näköistä, kun näin se siihen hallitusti tulee laituriin. Se on oikein mukavaa. Kyllä tämä on kiva katsoa tämmöstä. Tämmönen liikennöinti, se on niin rauhallista kaiken puhuun. On se, tämä merellisyys, se on ollut semmonen Oulun kasvun paikka. Siitä se on Oulu saanut kukoistuksensa tervasta ja merestä. Näin, toivottavasti nämä jatkuu täällä, nämä merelliset. Siihen se sitten pikkuinen potkuu eteenpäin. Siinä se sitten on.